Okei, aloitetaan Korsikan lehdistilaisuus. BC Nokia, Karhubasket Nokialla päättyy lukemiin 63-87 Karhubasketin voittoon. Pressissä paikalla BC Nokialta pelaajista Stacy Davis sekä Karhubasketilta Antti Niskanen sekä päävalmentajat Greg Gibson sekä Janne Koskimies. Aloitetaan Karhubasketista. Antti Niskanen, hyvä matsi teiltä. Sanotaan, että pistitte kaasun pohjaan sitten siinä kolmannella jaksolla. Sun kommentit matsista. Joo, nyt nämä kaksi viimeisintä peliä Nokia vastaan mennyt meiltä paremmin. Et ehkä tässä vähitellen ollaan opittu niin kuin olemaan valmis heidän intensiteettiin. He on niin kuin sarjassa niin kuin kaikista kovinta peliä pelaavia joukkueita niin kuin vai ainoastaan hyvässä mielessä. Et, et onnistuttiin olla siihen valmiina ja otetaan vastaan siihen kovuuteen ja voittotuloksena sitten. Oliko nimenomaan tänään semmoinen intensiteettitaisto, mitä mainitsitkin, että se oli se syy, miksi tänään pystytte voittamaan? No joo, kyllä mä sen näin näkisin. Että, täällä on ainakin semmoinen aika tiivis tunnelma ja tuntuu, että etenkin täällä kotisalissa Nokia saa sellaisen aika kovan paineen monesti päälle ja sitten jos siinä rupeaa perääntyä, niin sitten tulee hankala. Kysymyksiä kauhean. Kiitos Antti. Siirrytään Nokiaan, Stacy Davis. Tough loss for you guys tonight. Your comments about the game? Yeah, I think they came out and played a good ball game, but I think for us we just kind of gave in. They went on a mini run at the end of the third quarter, and that really set them up to not only apply pressure to us in the fourth, but also just to extend that lead. Thought it was a fairly even match about halfway through the third, and then we just kind of gave in. I don't know what it was, but. You know, it is what it is. You lose some, you win some, and you just gotta go back to the drawing board, refresh ourselves, and get ready to, you know, like I said, go on another run for this next part of the season. Any questions? Thanks, players. Siirrytään päävalmentajiin. Janne Koskimies, niin kuin Antti Niskanen tuossa sanoi, niin BC Nokia Karhubasket-matsit on ollut kyllä tässä muutaman kauden aikana aika intensiteettipitoisia matseja. Tänään teille voitto. Sun kommentit matsista. Joo, tuntuu, että sitä intensiivisyyttä löytyy sieltä katsomostakin ihan mukavasti aina, kun nämä joukkueet pelaa. Ja jees, oli sanomassa, tuntuu, että sitä intensiteettiä ja sitä intensiivisyyttä on siellä katsomossakin aika paljon, kun nämä joukkueet pelaa ja nämä hienoja tapahtumia. Ja kyllä meidän niin kuin ensimmäinen asia tänään tähän otteluun oli se, että täällä ei voi mitään tehdä, jättää niin kuin puolitiehen. Että kaikki tilanteet niin kuin meidän pitää hyökkäyksessä, jotta me päästään vapaaksi. Screenit pitää tehdä hyvin, puolustuksessa pitää viedä tilanteet loppuun asti. Että pitää puolustaa se koko 24 sekuntia, saada se levypallo myöskin haltuun. Ja olen niin kuin todella tyytyväinen tähän, että sanoit, että puolien jälkeen kaasupohja. Kyllä meillä oli kaasupohja siihen koko peli, että Nokia on kova joukkue. Se kolmannen jakson puolustus oli mun mielestä meillä todella hyvä, että siinä niin Lucky Jones ja Jumppa teki loistavaa työtä, että toinen painosti pallollista ja toinen tuli kovaa sieltä pallottomiskriineistä ulos ja Nokia ei saanut sitä palloa niihin paikkoihin niin kuin avattua hyökkäystä, että just sitä tavallaan niin kuin vähän Nokia omaa lääkettä niin pystyttiin siinä kohtaa antaa heille, että tosiaan meillä on 16 hyökkäyspää levypalloa ja painotin sitä, että se energia, oikealla energiatasolla pääseminen on tänään avainasia tässä pelissä ja puoliajalla niin todettiin vaan, että aika paljon ollaan heitetty palloa korjaalta ohi ja vähän kauempaakin ohi, ettei niin kuin pitää vaan jatkaa samalla tavalla ja olla valmiina siihen kolmannen jakson alkuun, että varmasti Nokia tulee siihen kovaa ja pystyttiin vastaamaan siihen, että täytyy olla kyllä tässä kohtaa todella ylpeä omasta joukkueesta. Kyllä. Kysymyksiä kauhean. Kiitos Jan. Kiitos. Siirrytään Nokiaan. Greg Gibson, 20 minutes, quite good, then kauheakin went away. Your comments about the game? Well, absolutely. Congratulations to Kauhajoki for a nice win. Yeah, it's a 40-minute game last time I checked, and we were okay for 20. I still, the turnovers are a continuing theme for us. And credit Kauhajoki's pressure defense, for forcing us into turnovers. But it's the same thing we've been talking about all year. We just kind of set ourselves up for failure when we're not taking care of the basketball. I thought what Stacy said in the third quarter there, we just got out of rhythm, got very selfish on offense, taking early shots, early ill-advised shots that got us in trouble in transition, combined with more turnovers. So,
just wasn't meant to be tonight. I was a little bit disappointed with body language tonight with our guys. I thought for the first time in a long time, kind of pointing the finger at one another rather than taking the blame for themselves. So that's something we'll address in video tomorrow. But, you know, got kicked off the horse. We got to get back up. We got to get ready for Friday. Yeah, Stacey Davis, quite a good game, 29 points. But then the other guys after, not so good. Any comments about that? Yeah, I mean, just execution-wise, I think we got some guys that, again, it's frustrating to say here in March that guys are still not executing with tempo at certain times and executing like we need to. Shouldn't be having to talk about some basic things, but we still are. So, thus, guys not getting much done. Any questions? No. Thanks, coaches. Yes. Okay.